Heippa! Tervetuloa pitkästä aikaa uuden Storytimen pariin. Tällä kertaa luvassa olisi tällainen video, jossa mä esittelen vähän mun kehitystä sekä keppihevosten että niiden varusteiden tekemisessä. Mulla on jälleen tässä kuussa teille hevospeleistä kiinnostuneille kivoja uutisia. Eli myös tässä kuussa Star Stable Online sponsoroi tätä videota. Joten tässä videon alkupuoliskolla tulee taas pieni esittely kyseisestä pelistä. Ja mulla on jälleen kerran teille ilmainen Star Rider-koodi. Sen koodin te saatte klikkaamalla tuolla videon kuvauksessa olevaa linkkiä. Mutta jatketaan vielä hetken aikaa tämän Storytimen parissa. Mä koitan aika nopeasti käydä nyt läpi tämän kehityksen, ettei tästä tulisi mitään älypitkää videota. Ja mä laitan tuohon taustalle pyörimään kaikkia vanhoja videoklippejä, jotka liittyy nyt esimerkiksi just hevosten tekemiseen ja varusteiden tekemiseen. Ja sitten mä laitan tietysti nyt välillä aina kuvia niistä hepoista ja varusteista, että vähän pääsette kärrylle siitä, että minkä näköisiä heppoja ja varusteita on just ennemmin ollut. Sitten tähän väliin mä nyt kertoin taas tästä Star Stable Onlineista. Eli kyseessähän on tosiaan hevosaiheinen verkkopeli ja se on saatavilla ihan tietokoneelle ja sitten myös mobiilille, mutta mobiilissa se on ainoastaan iOS-järjestelmälle, eli noille Applen laitteille. Tämän pelin löytää ja saa ladattua osoitteesta www.starstable.com ja klikkaamalla tuossa oikeassa yläpalkissa olevaa Play Now tai suomeksi Pelaa nyt-nappulaa päästään hahmon luontiin, jossa saadaan valita sekä hahmolle että hevoselle ulkonäkö. Sitten kun on tosiaan tehty sellainen heppa ja hahmo kun halutaan, niin painetaan tuosta Sign Up-kohdasta ja sitten sen jälkeen vielä tulee se Download-nappula. Mutta pelinhän saa myös sitten ladattua, kun ollaan tälleen kirjautuneena sisään. Niin tuolla yläpalkissa on tollanen download-nappula, eli tollanen latausnappula. Pelissä pääasiana on hevoset, mutta myös ystävyys, ja peli onkin mahdollista pelata kavereiden tai muiden ihmisten kanssa, koska kyseessä on MMO-peli. Pelissä on yhteensä yli 6500 erilaista tehtävää, niin SSOs ei ihan ehti pitäisi tulla tylsää, mistä päästäänkin siihen, että SSO on tosiaan ilmainen pelata 5-tasolle asti. Sen jälkeen halutessaan voi ostaa Star Riderin, jolloin saa avattua pelin kaikki paikat, tehtävät ja hevoset. Kuten mainittu, mulla on teille 7 päivän ilmainen Star Rider-koodi, jonka te saatte klikkaamalla tämän videon kuvauksessa olevaa linkkiä. Mä kiitän Star Stablea yhteistyöstä ja jatketaan tämän videon parissa. Mutta ei sitten muuta kuin siirrytään vaan suoraan tähän videoon. Mä oon tosiaan ekoja heppoja alkanut tekemään joskus vuonna 2005. Ja silloin mä tosiaan perustin ekaa kertaa tallin, joka kulki silloin Ponilaakson köppihevostallin nimellä. Ja kuten arvata saattaa, niin tuohon aikaan ei ollut edes tietoa näistä nykyisistä niin sanotuista hienoista keppareista, vaan mäkin aloitin tekemisen ihan sukkakeppareista, mitä silloin valtaosa keppihevosista taisi olla kaupan keppareiden lisäksi. Tässä kuvina näettekin nyt esimerkkikuvat kahdesta mun silloin tekemästä sukkakepparista, salmiakista ja zebrasta. Ja yleensähän nuo sukkakepparit tehtiin villasukista, mutta meillä oli vaan sellaisia niin kuin värillisiä villasukkeja, jotka ei nyt sopinut keppareihin. Tiedätte varmaan, joku niin kuin puna-oranssi raidallinen ei nyt ihan näytä hyvältä keppihevosessa. Jotenka mä oon tehnyt ihan näistä niin kuin NS-normaaleista sukista, sellaisista parittomista, joiden pariin tuli tyyli reikä tai jotain ja sit ne olisi pitänyt heittää roskiin, niin mä tein sit ehjästä sitten aina kepparin. Jotta joo, ne nyt oli vähän tollasia suipponokkasia yleensä, mitä nyt voit kuvitella, jos sukasta teet hepan. Ja oisinkohan mä näitä suukkakeppareita tehnyt parin vuoden aikana joku vajaa 10. En ehkä ihan sitä 10, mutta kuitenkin aika lähellä siinä. Ja siihen ekaan vuoteen, kun mä aloin nyt niin heppoa tekemään itse, niin mä en silloin vielä tehnyt varusteita. Elikkä noilla mun sukkakeppareilla mä menin aina ilman varusteita ja sit mulla oli lisäksi kaupan keppareita, joilla oli nyt valmiiksi ne suitset aina päässä. Mutta sitten seuraavana vuonna, eli 2006 vuonna, mä aloin tekemään myös noille sukkakeppareille varusteita. Ja ne oli sellaisia hyvin yksinkertaisia. Tässä kuvassa näette nyt esimerkiksi sellaiset suitset Meteor-nimisellä kepparilla. Elikkä ihan ekat suitset oli jostain käsivirkatusta naarunpätkästä tehdyt. Sitten niissä oli muutama solmu, että niin kuin muodostui turvahihna ja ohjat. Sitten seuraavana vuonna mä teinkin sitten jo useammat suitset vähän tuolla samalla tyylillä. Eli sama yksinkertainen linja jatkui edelleen. Mä laitan tähän nyt kuvat, jossa näette sellaiset suitset zebran ja napin päässä. Eli tää oli niin sanotusti se perusmalli, joita mulla oli sit useampi. Eli turvahihna oli yleensä joku esimerkiksi punottu tai sitten vastaavalla tekniikalla tehty. Esimerkiksi semmonen käsinauha, mitä koulussa tehtiin näitä, oliko ne nyt ystävyysnauhoja, niin sellaisesta tein sit
niin kuin turpahihnan tai muokkasin turpahihnan. Ja sitten kiinnitin siihen vaan niin kuin jotkut ohjat. Yleensä ne oli esimerkiksi virkatut, joita letitettyjä oli. Tai siitä ihan vaan niin kuin pari villalankaa siihen niin kuin ohjiksi. Jotta tollasia hyvin yksinkertaisia suitsia on tosiaan silloin alkuvaiheessa ollut. Ja ainakin mitä minä olen tehnyt. Sitten tosiaan noiden NS-perussuitsien, eli noin tollaiset yksinkertaiset suitset, niin niiden lisäksi mä tein peräti jo yhdet kokonaan letitetyt suitset. Eli tässä Doration päällä näette, että noissa niin kutsutuissa suitsissa on sekä turpahihna että ohjat letitetty. Edelleen sama yksinkertainen linja jatkuu, että on turpahihna ja ohjat, eikä sitten muita hihnoja vielä. Ja osittain siihen oli aika pitkään syynä, että miksi en tehnyt esimerkiksi sitten niin kuin niskahihnaa ja leukahihnaa. Niin oli syynä se, että mulla oli aika paljon erikokoisia hevosia. Eli kun oli pelkkä turpahihna, niin se sitten mahtui varmemmin useammalle hepalle. Mutta kyllä enimmäkseen osaksi se oli niin kuin osaamisen ja tietämyksen puutetta. Ja muutenkin eihän tollon hirveästi kiinnostanut, että miltä ne suitset nyt näyttää tai miltä ne hepat nyt näyttää, kunhan oli heppoja. Ja sitten jotain varusteita niille, niin sillä pärjättiin. Ja sitten seuraavassa kuvassa te näette, että mä tein myös tollaiset NS hieman hienommat barokkityyliset suitset kaulakorusta. Kuten näette, niin niistä väännettiin tuohon turvalle tollainen turpahihna ja sitten siitä lähti niin kuin tuosta otsan yli tonne korvien taakse vähän niin kuin niskahihnan tyyppinen hihna. Ja ottaa hyvin yksinkertaiset edelleen, mutta noi oli aika hienot suitset silloin. Ja näissä näkyy sellaiset ihan perusvillalankaohjat, jotka mä tein. Eli pari niin kuin villalankapätkää laitettu vaan ohjiksi. Joo, eli ton tyylisiä pelkistettyjä suitsia ja sukkaheppoja mä tein about semmoisen 5 vuotta. Ja äidin kanssa tehtiin tossa jossain, oisko 2006, myös mun ensimmäinen kangasheppa Tetty. Mutta se oli sellaista ruskeasta nallikuvioista Tetty-kankaasta tehty hevonen. Ja eihän siihen aikaan ollut mitään tietoakaan keppareiden kaavoista, niin mehän tehtiin se äitin kanssa niin, että soviteltiin kangaspaloja jonkun kaupan kepparin päälle. Ja sitten siitä koitettiin jotenkin saada edes vähän hevosen näköinen. Olihan se aika omalaatuinen luomus. Ja aika isokokoinen, mutta silti keppari. Mutta siirrytään eteenpäin. Eli 2010 vuonna mä oon tehnyt ensimmäisen riimun. Ja muistaakseni ensimmäisen riimunnarun myös tollon, jos en jo aikaisemmin sitä tehnyt. Eli tässä kuvassa näette Omarin päällä tällaisen perusriimun, jota mulla silloin oli. Ne oli tällaisia kudottuja. Kaikki oli tollasesta monivärisestä lankakerän lopusta tehtyjä. Niissä oli vähintään turpahihna ja niin kuin toi niin kuin niskahihna. Mutta osassa oli myös sitten leukahihna. Ihan miten tota lankaa nyt sattui riittämään, että teinkö leukahihnaa vai en. Ja sitten noi ekat riimunnarut oli tällaisia hyvin yksinkertaisia letitettyjä naruja. Ja eihän tietenkään silloin ollut mitään tietoa, että jotain klipsua tai lukkoja on olemassa. Saatika, että mä olisin niitä käsiini saanut. Niin toi riimunnarun kiinnitys oli sitten toteutettu piipurassilla. Ja joo, se nyt ei ehkä ihan paras koukkusysteemi siihen ollut. Mutta sehän kelpasi hyvin minulle pienelle harrastajalle silloin. Ja sitten kun tästä edetään, niin vuonna 2011 suitseta kehittyi sen verran, että niihin ilmestyi niskahihna. Ja se niskahihna saattoi olla pari riviä villalankaa tai sitten tällainen letitetty, niin kuin tuiskeella tässä nyt kuvassa näkyy. Ja tuolloin samana vuonna mä aloin myös tekemään itse muutamia kangasheppoja fliisestä. Niin hän oli ihan muotopuolia. Mittasuhteet oli aivan väärät. Kuten tässä tällä valkoisella näkyy, niin turpa on tällainen hirveän iso turvannut ja siinä ei ole juurikaan niin kuin päässä mitään muotoja. Ja sitten toi kaula on tällainen pieni ohut luikku. Että ei mitään tietoa taas, että kaavoja on olemassa. Tai ei niitä silloin olisi mistään niin kuin netistä edes pystynyt ostamaan tai katsomaan tai tälleen. Ja enhän minä nyt tajunnut, että voisin itsekin sellaisen sitten piirtää. Sitten tässä myös näkyy tää tällainen kirjava heppa, eka upotettu kirjava, jonka on tehnyt. Sen nimi oli Fiore Selvaggio ja sillä oli maailman vinoin suu. Se nyt ei kuvassa näy, mutta siis se oli ihan vinksinvonksin ton suu ja ei se nyt muutenkaan ollut mikään valioyksilö, kuten ehkä huomaatte. 2012 alkoi sitten kehitys ehkä pikkasen parempaan suuntaan noissa varusteissa. Mä tein silloin noita ensimmäisiä nailonsuitseja
joista alkoi jo löytyä niin kuin jokainen hihna, mitä suitsissa kuuluu olla. Ja sitten niissä oli peräti eräänlainen niin kuin solkikiinnitys leukahihnassa. Ja tässä näettekin nyt sellaiset nailonsuitset tuollaisen Krystall-nimisen hepan päällä. Eli me tehtiin tuolloin äidin kanssa 2 kappaletta näitä tällaisia ihan kudottuja keppareita. Ja tuona vuonna myös löytyi ensimmäistä kertaa kuolaimet suitsista. Tosin ne kuolaimet oli silloin vielä tehty piipurassista, että eihän nyt silloin mitään rautalankaa voinut keksiä, että sellainenkin olisi tarjolla. Eli tässä Michelin päässä näette ne kuolaimelliset suitset, ja nämä suitset on tällaiset kudotut. Näette tässä nämä peruslankaohjat edelleen, ja näissä nyt on peräti tällainen lukko jo leukahihnassa. Ja muutenkin sillä aika lailla kaikki tarpeelliset hihnat on, vaikka onkin tällaiset aika yksinkertaiset suitset. Mutta tosiaan noiden kudottujen heppojen lisäksi mä tein myös lisää kangasheppoja, ja ne ehkä pikkuhiljaa alkoi näyttää enemmän niin kuin keppihevosilta. Mä sain niistä tehtyä vähän sellaisia sirompia, koska tuossa huomasitte, että aikaisemmin oli vähän sellaisia isoja möhkäleitä muotopuolia. Toki ei nääkään nyt mitään sellaisia ollut, että mittasuhteet olisi ollut oikein tai mitään. Mutta alkoi ehkä pikkasen jo näyttää paremmalta kuin niinku edelliset hepat. Tässä esimerkkinä teille tämä ruskea, jolla oli vähän jotain pilkkuja, niin sen nimi oli Rodrigo. Ja sillä on by kissavalijat, riimuna ja kengännauhoista tehdyt ohjat tässä kuvassa. Sitten seuraavana tässä on Black Pearl. Ja sillä on päällä Eko ja mun tekemiä näyttelyriimoja, jotka oli niinku ihan kokonaan tehty nauhasta, mutta olin saanut tolloin jo käsiini peräti avainrinkuloita ja muitakin niinku tällaisia oleellisia materiaaleja, mitä nyt varusteisiin voi käyttää. Tästä niin sanotusti on suunta vain ylöspäin, mutta joo, noi hepat oli tollaisia aika niinku siroja. Edelleen nyt mittasuhteet, miten sattuu ja muodot ei ihan kohdallaan, mutta tosiaan pikkasen jo parempia kuin edelliset. Sitten, olisiko se ollut vuonna 2013 viimeistään, kun mä tapasin sitten Hileen. Ja se olikin sellainen käännekohta mun keppariharrastuksessa. Elikkä se opetti mulle aivan valtavan paljon keppareiden ja niiden varusteiden tekemisestä. Ja voikin sanoa, että siitä lähti sellainen mun keppariharrastuksen loistoaika. Ja niin kuin kaikkein aktiivisin aika, mitä mun harrastuksessa on ollut. Ennen nimellä Hile, KHT Natura nimellä kulkenut henkilö on muuten palannut keppihouspiireihin ja löytyy ainakin Instagramista nimellä Romppuponi. Musta on tosi kiva saada nyt Saima takaisin keppariharrastuksen pariin. Ja Hilen kanssa silloin tuli tehty yhteistyössä aika paljon heppoja, kuten nämä kuvan hepat miesten ja Tsunami. Ja samaten Hile opetti mulle myös tekonahkasuitsien tekemistä. Eli ennen mä en ollut ollenkaan tajunnut, että tekonahasta voi tehdä suitsia. Niin sitten kun sain tosiaan tekonahkaa, niin sitten alkoi pikkuhiljaa näyttää jo ihan oikealta suitsilta, tai siis sellaisilta mitä ne suitset kuuluu keppareilla näyttää. Toki tollon kuolaimet vielä päällystettiin ilmastointiteipillä, jotta alumiiniteippiä en heti siihen alkuun keksinyt. Ja seuraavassa kuvassa on poju, joka on tosiaan myös tehty tuolla vuonna 2013. Ja en ole ihan varma, teekö mä nämä pojun päässä olevat suitset jo tuolloin, vai tyyli vasta seuraavina vuosina, mutta ne on jo aika hyvännäköiset. Eli kaikki hihnat löytyy ja ne on tosiaan tekonahkasuitset. Tuohon aikaan tosiaan tuli tehtyä aika paljon heppoja ja varusteita. Ja muun muassa Jupi on tehty vuonna 2014, jolloin mä myös aloin tekemään laajemmin kaikkia erilaisia varusteita, kuten esimerkiksi pyöriteltyjä riimunnaruja, riimuja, loimia, sitten erilaisia suitsia, kuten vaikka kankia, miklemeitä, meksikolaisia sun muita. Tässä näette nyt lisäksi kuvat muutamista hepoista ja varusteista, mitä tuolla tosiaan tein. Ja sitten vielä vuonna 2015 mä edelleen yhdistelin aika luovasti eri materiaaleja. Eli aika usein turpahihna oli esimerkiksi jostain kissan tai koiran kaulpanasta tehty, kuten näissä Hevin suitsissa nähdään. Ja tuolloin aloin myös löytämään ja käyttämään muutamia tuollaisia NS-aitoja kuolaimia, kuten näiden suitsien noin lännenkanget. Tuolla on myös niin kuin heppojen ulkonäkö ja laatu alkoi olemaan vähän sellaista tasaisempaa. Eli heppojen ulkonäössä ei ollut niin paljon niin kuin heittoa, vaan alkoi tulla sellainen niin kuin oma käsiala. Ja tietysti silloin tein jo niin kuin omia kaavoja, joten hepat sitten ulkonäöllisesti muistutti vähän niin kuin toisiaan jo enemmän, kun aloin niitä kaavoja käyttämään. 16 vuonna kehitysvarusteiden tekemisessä otti taas aika ison harppauksen. Eli mä aloin muun muassa koristelemaan suitsia ja muutenkin niin kuin panostamaan niiden ulkonäköön entistä enemmän. Kuten arvata saattaa, myös heppain ulkonäkö kehittyi taas astetta paremmaksi.
Ja siinä sitten parisen vuotta kehitettyyn pikkuhiljaa. Eli aina kun huomasin niin kuin jotain virheitä tai asioita, mitä pitää muuttaa, niin sitten tein pikkuhiljaa kaavoihin muutoksia. Ja esimerkiksi niin kuin eri tapoihin, miten mä tein varusteita ja heppoja. Eli mitään niin kuin hirveän isoja muutoksia ei tuossa tapahtunut muuta kuin sitten 2018 vuonna uusi juttu oli muun muassa tikatut varusteet. Esimerkkinä tässä nyt näkyy tuollaiset kuolaimettomat crossunder-suitset, jotka on siis tikattu. Tuolloin tuli myös kokeiltua paljon erilaisia uusia värityksiä hepoilla, kuten just jotain papurikkokuviota, päistärikköä sun muuta. Tässä esimerkkinä Nadia, jolla on tuollaista päistärikköä. Tuolloin mun käsiala alkoi olemaan aika sellaista niin kuin tunnistettavaa, että heppojen niin kuin laatu ja ulkonäkö pysyi hyvänä ja pikkuhiljaa kehittyi parempaan. Tässä sitten viimeiset 3 vuotta onkin nyt ollut vähän niin kuin rauhallisempaa kehitystä mun käsialassa. Toki edelleen tapahtuu kehitystä ja esimerkiksi muokkailen noita mun kaavoja säännöllisin väliajoin. Eli joka vuosi teen parempia versioita ja korjailen sitten niistä niin kuin virheitä, jos sellaisia on, ja muutenkin kohtia hepoissa, joita haluan muokata parempaan suuntaan. Varusteissa sinänsä ei ole hirveätä muutosta tapahtunut. Toki tietysti laatu on ehkä niin kuin vähän tasaisempaa ja entistä parempaa kuin mitä niin kuin aiemmin on ollut. Ja mä teen aika paljon niin kuin myös NS-erikoisimpia varusteita. Eli vaikka tällaisia niin kuin harvinaisimpia suitsimalleja, high jumppeja, indian bosaleita, sidebulleja, sun muita. Ja aika lailla niin kuin jokaisen varusteen tai ainakin suitsia nykyään niin kuin koristelen. Eli se on enemmänkin sääntö kuin poikkeus, kun taas aikaisemmin oli aika harvinaista, että koristelin mun suitsia. Mutta joo, siinä nyt oli tällainen katsaus siihen kehitykseen, mitä mun heppojen varusteiden tekemisessä on nyt kaikkien näiden harrastusvuosien aikana tapahtunut. Ja jos verrataan siihen, mitä alussa tosiaan oli, eli niistä sukkakeppareista ja lankasuitsista verrataan siihen, mitä nyt on, niin onhan tuossa välissä nyt havaittavissa aivan valtava ero. Toivottavasti viihdyitte tämän Storytimen parissa ja ette ihan kyllästynyt noista vanhoista kuvista. Mun mielestä ainakin on kiva katsella noita vanhoja kuvia. Niihin liittyy aika paljon muistoja. Mutta sitten näihin kuvia tunnelmiin. Suuri kiitos katsomisesta ja kuuntelemisesta sekä Starstablelle yhteistyöstä. Muistahan jättää tykkäys, jos tykkäsit, ja tilaa kanava, se auttaa mua tosi paljon ja mahdollistaa mun videoiden tekemisen jatkossakin. Ei muuta kuin ensi videoon. Moi moi!